aamupäivää minun puolestani. Tosiaan Mika Hyrylä ja vastaan UPM:n ulkoisista tutkimusverkostoista. Ensimmäinen kommentti tohtori Karvosen esitelmään. Yhdyn siihen pääpiirteissään kyllä täysin. Ja haluan vähän kertoa yrityksen näkökulmasta siihen täydennystä tai lisäystä. Niin kuin tämä kuva tässä esittää, niin yrityksen fokukset on jaettu eri aikajänteiden perusteella ja rahoitus myöskin, oma rahan käyttö jakautuu sen mukaisesti. Eli yrityksen tarkoitus on kaiken kaikkiaan niin lisätä kilpailukykyä. Eli tutkimusta ei tehdä tutkimuksen vuoksi, vaan yritetään hyödyntää tuloksia, jotta yritys saisi siitä mahdollisimman suuren hyödyn. Ja määritelmä, jos puhutaan julkisesta tutkimuksesta, julkisista innovaatioista, open innovation, tuttuja sanoja, ja on aika varma, että se tarkoittaa hieman eri asioita eri henkilöille, kun asiasta puhutaan. Eli julkinen tai avoin tutkimus Suomen Akatemian mukaan, sillä tarkoitetaan tutkimusta, joka tehdään palvelussuhteessa korkeakoulujen tutkimustehtävien täyttämiseksi ilman korkeakoulujen ulkopuolista rahoitusta ja ilman, että tutkimukseen osallistuu korkeakoulujen ulkopuolista sopimuskumppania. Tämä on aika lailla semmoinen kuivan tarkka kuvaus, mitä avoimuus voi tarkoittaa. Mutta käytännössä puhutaan myöskin avoimena tutkimuksena esimerkiksi yhteispatentit. Jos on olemassa hanke, josta syntyy tuloksia, jonka aikaansaamiseksi on ollut useita osapuolia, niin sen patentin jakaminen voidaan myöskin käsittää tämmöisenä avoimena tutkimuksena tai sen tuloksena. Eli kaikkea tältä väliltä voidaan käsitellä tässä avoimessa tutkimuksessa. Ja tämä tulosten jakaminen, niin julkisuus kai tarkoittaa myös sitä, että se on niin kuin tasapuolisesti jaettu tai pyritään sen tasapuoliseen jakamiseen. Ja jos puhutaan näistä yhteispatenteista tai tutkijan tekemistä tuloksista ja ehkä vielä tarkemmin tutkijan data, mitä hän pitkän väitöstyön aikana tekee, niin onko se sitten aivan vapaata kumminkaan? Onko siinä sellainen tunne, että haluaisi sitä aivan niin kuin ilmaiseksi antaa kaikkien käyttöön? Eli tässä tullaan siihen ydinkysymykseen, mikä yritysten kannalta on keskeistä, että asioista pitää jossain määrin aina sopia. Eli avoimuus ei ole sama asia kuin sopimukset on tai täysin vapaa tulos ja tieto. Asiat pitää ajatella, yritykset ajattelee sen kilpailukyvyn kannalta ja silleen, että molemmat osapuolet voittaa. Tässä tulikin esille tämä win-win-tilanne. Saadaan julkaisuja aikaa, yritys saa tiettyä kilpailuetua ja kilpailuetu on sitten sovittavissa sillä tasolla, että se tyydyttää kaikkia osapuolia ja pystytään kehittämään liiketoimintaa. Se, miten tällainen sopimus käytännössä tehdään, voi olla näitä salassapitosopimuksia, tutkimustulosten tai opinnäytteiden osittaisia asioita, joita ei viedä niin kuin loppuun asti näihin töihin. Ja sitä kautta niin voidaan yritysten näkökulmaa edistää. Ja käytännössä voi yhteenvetona sanoa, että pelisäännöt kun sovitaan,
silloin voidaan tehdä hyvinkin monenlaista yhteistyötä siten, että tiedeyhteisö hyötyy, toivon mukaan saadaan julkista rahaa hyödynnettyä ja omalla rahalla on paras mahdollinen tuotos. Eli hyvin pitkälle mitä Vesa tässä kertoi, mutta vielä painottaen tämä avoimuuden ja liiketoiminnan yhteensovittaminen. Kaikista asioista jollain järkevällä tavalla sopia, niin saadaan asioita kyllä tehtyä. Kiitoksia. Kiitos Mika kommenteista. Nyt varmaan olisi aikaa vielä kysymyksille Vesalle ja tai Mikalle. Täällä on tutkijoita muun muassa, jotka tekee paljon tätä yritysyhteistyötä ja miettii näitä asioita. Ei se meidän esitys nyt ihan näin tyhjentävä ollut, hei. Täällä on. Ensimmäinen. Salon Mikko Virkanen puolesta täällä näitä EU-aspekteja pidän esillä ja nämä on tosi vahvasti esillä niin kuin siellä ja melkein tällaisella ideologisella tasolla vielä ja etsitään näitä käytänteitä. Me kuultiin hyvä esitys siitä, mitä tämä toimii, kun luottamus toimii, mutta entä sitten kun mennään kansainväliselle tasolle? Mä olisin kuullut varsinkin ehkä upeamman vinkkeistä, että mitä se silloin tapahtuu, kun ei ole enää tavallaan sitä, että tiedetään, näihin pystyy luottaa tällä. Silloin ne pitää institutionalisoida ne säännöt jotenkin. Esimerkiksi horisonttisäännöthän vaatii ihan erilaista, ja se trendi on ihan selkeästi menossa sinne, että siellä vaaditaan sitä avoimuutta. Mitä se tarkoittaa teille? Ja tämä on iso kysymys EU-tasolla kanssa, että mihin se raja vedetään? No, kyllä säännöt on selkeät ja niiden mukaan täytyy mennä. Että mun mielestä siinä ei ole mitään semmoista oikotietä tai muuta vaihtoehtoa. Niiden mukaan toimitaan, mitä edellytetään ja sopimuksissa kuvataan. Onko ne säännöt selkeät tällä hetkellä EU-tasolla, vaikka horisontti? Onko ne säännöt selkeät vaikka horisonttitasolla, niin kuin yrityksen näkökulmasta? No kyllä, sillä tasolla, kun ne nyt eihän niihin pysty silleen vaikuttamaan, että niillä mennään. Lisäkysymyksiä rohkeasti. Olikohan meillä etäyhteyden päästä niitä kysymyksiä tai kommentteja? Ei näy. Marja. Joo, mulla olisi kysymys liittyen tuohon yritysten ja sitten tutkijoiden vuorovaikutukseen, kun usein kun näistä puhutaan, niin sitten tuntuu, että kaikilla on hirveä kiire ja sitten, että miten se nyt sitten saisi ja pitäisi istua seminaarissa ja ei ole aikaa ja näin. Niin onko mitään kenties Vesalla siihen jotain tai hyviä käytäntöjä tullut tai jotain hyviä esimerkkejä, että miten se olisi toiminut tosi hyvin? Kiitoksia kysymyksestä. Tämä on äärimmäisen hyvä ja oleellinen kysymys. Että jos ajatellaan kuitenkin niin kuin yliopistotasolla ja tiettyjä yrityksiä, jotka nyt on vähän isompia, vaikka tyyliin joku UPM tai vastaavaa, niin jos ajatellaan meidän niin kuin tieteellistä osaamista ja tarjoamaa, niin meillä on hirvittävän monta ryhmää, kenellä on dialogi menossa siellä. Ja itse asiassa varmaan se joku tutkimusryhmätaso on semmoinen aika relevantti kuitenkin käytännön asioiden hoitamiseen. Ja sitten jos se rupeaa menemään yksittäisen tieteentekijän intohimoksi, niin sitten Mikan ovella saattaa olla, kun joku haku menee kiinni, niin saattaa olla 300 heppua rivissä ja se on jo aika paljon. Että jos selviäisi vähän pienemmällä keräyksellä, niin se olisi varmaan hyvä. Toki sitten, jos ajatellaan niin meidän yliopistoa, mitä me tehdään, niin meillä on olemassa tämmöisiä hyvin pitkäaikaisia yhteistyökumppanuuksia olemassa ja tiettyjen yritysten kanssa. Ja niin heidän kanssaan pyritään tämmöiseen proaktiiviseen työhön, eli järjestetään kerta pari vuodessa semmoinen tapaaminen ja koetaan pohtia etukäteen niitä asioita, jotka voisivat olla sen yhteisen intressin alaisia. Ja se on niinku oikeastaan paljon parempi, että se proaktiivisuus ja se, että niinku löydetään molempien toimijoiden strategiasta niitä yhteisiä kiinnostuksen kohteita, niin tämä on äärimmäisen hedelmällistä ja minä luulen, Mika varmaan kohta kertoo, että myöskin yritykset arvostaa sitä. Ad hoc
reaktiivista puuhaa, että jos me niin kuin jokaiseen avautuvaan hakuun odotetaan, että se haku avautuu ja sitten ruvetaan katsoa niitä otsikoita ja sitten sen jälkeen ruvetaan miettimään, että ei me nyt ihan tota tehdä, mutta millä helvetellä me voidaan kääntää se sen näköiseksi, niin se ei niin kuin oikein ole nykypäivää, että mieluummin niin kuin ja kunnolla valmistellaan ja viedään se homma maaliin. Että se, että jos meillä on joku hyvä aihe, jolla lähdetään kehittämään sitä kimpassa joko yhden yrityksen kanssa tai jonkun konsortion kanssa, niin kun se on kehitetty, niin kyllä siihen jossain vaiheessa se joku julkinenkin rahoitus varmaan herää ja aukeaa mahdollisuus siihen. Mutta se on niin kun kunnolla pohdittu homma. Et se, mitä Mikko äsken viittasi noihin Horizon 2020-juttuihin, niin jos lähdetään jossakin avautuvassa haussa, haku menee kiinni 3 kuukauden päästä, jos me lähdetään tyhjältä pöydältä metsästään niitä hyviä kavereita ja muuta semmoista, niin emme saada kovin laadukasta hakemusta aikaan. Et kyllä se proaktiivisuus iso asia ja se, että niin kun tehdään nimenomaan sen strategian mukaisia asioita molemmin puolin. Mitä mieltä olet? Menikö sinne päin? Joo, aivan oikein. Jos tällaisia, sanotaan, että tukipyyntöjä, niitä tulee aika useasti ja sille, että se piti eilen, oli niin kuin deadline, niin ei anna oikein hyvää kuvaa myöskään siitä hankkeesta tai viritelmästä, mitä on suunnitellut, että tämä proaktiivisuus on siinä kyllä palvelee myöskin tämmöisenä niin kuin luottamusta herättävänä asiana, että ei ne synny kyllä hetkessä, tai niitä voi tehdä, mutta kyllä menestyy. Joo, täällä olisi etäyhteyden päästä kysymys. Valtteri Laine Varkaudesta kysyy, minkälaisia kokemuksia UPM:llä on liian avoimesta tieteestä? Painottuuko positiiviset tai negatiiviset seikat? Liian avoin tiede. Viittaan ehkä tähän yritysten niin kuin omaan toimintaan ja niiden etujen ajamiseen. Se täytyy aina varmistaa, että yhtiö saa sitten sen, mitä suunnilleen on suunnitellutkin. Eli ettei niin kuin se tieto karkaa tai joku suojaa tutkimusta, jolloin niin kuin epäonnistutaan siinä, mitä itse oltiin hakemassa, ja se kilpailuetu menetetään. Että kokemusta tällaisesta nyt ei sinällään niin ole, mutta että siihen ei niin kuin mennä. Se on ehkä se kokemus, että tämmöisten asioiden sopimisella niin varmistetaan, että se avoimuus on niin kuin sopivalla asteella, tai ainakin siinä on sitten rajattu tiettyjä käyttöoikeuksia ja tulosten käyttöoikeuksia. Avoimuus sinällään on hyvä, mutta että se pitää just yhdistää ne, että molemmat hyötyy. Kiitoksia molemmille erittäin mielenkiintoisesta esityksestä. Olen Jenni Hyppölä, avointieteen ja tutkimushankkeessa koordinaattorina työskentelen ja kysyisin semmoista asiaa, että tässä hankkeessakin nyt puhutaan tavallaan järkevästä avoimuudesta ja niin avoimesta kuin olosuhteet huomioon ottaen mahdollista. Onko toimintaympäristössä tällä hetkellä mitään semmoisia esteitä tai ongelmia, mihin voitaisiin puuttua? Nämä rahoittajien vaatimukset ja odotukset tuli jo käsiteltyä, mutta lainsäädännöllisesti esimerkiksi tai muuten? No, jos mä omasta puolestani totean, niin tämän päivän henki ja meininki edellyttää aika paljon sopimista ja varmistamista sen oman aseman niin kuin takaamiseksi, että kyllä noin 10 vuotta sitten ne asioita meni paljon pienemmällä prosessilla. En tiedä, mikä olisi ollut sitten lopputulos, jos silloin olisi sovellettu samoja menetelmiä, mutta se ei ainakaan silloin ollut niin keskeistä.